Heti alkoi meri muuten kuuluma. Kun valitsi ton reitin, se latas sen maailman ton. Siksi se pitää valita ennen tota rajaa. Koska se pelin pitää ladata se. Vittu, meidän pitää nyt... Pitäis ne punaiset kilvet löytyä. Ei saa tänne käy makkaroita. Pepper, please. Yes. Okay, let's see here. Siellä ei pitäisi olla makkaroita. Jos siellä on makkaroita, ne ei ole mun makkaroita. Mä ei tarvi vittu rikkoa. Okay, everything seems in order. Yes. Heippa. Ei itse asiassa. Ui vittu. Ui perkeleen saatana. Ovi kiinni. Äkkiä mun piti tää. Mä haluun kuulla mere. Hetkinen, onks niillä täällä mitään kiva? Ei oo. Onks täällä hyviä radiokanavia? Ihan kiva, mutta mä haluan kuulla ton veden äänen. Ja kaks tahdin. Okei, mikäs tuolla konehuoneessa? Mä katon konehuoneen heti seuraavan kerran, kun pysähdytään. Tai joku rikki. Miten se voi olla mitkään rikki, kun mä just vaihdoin sinne saatana kaikki osat? Mitkä maisemat? Vaikka ei näe vielä paljon mitään, mutta mä voin jo kuvitella. Täällä pitäisi olla aika paljon reikiä, ties. No siinä on heti eka. Oh my, what a coast. I had almost forgotten how stunning these roads are. Se olisi hyvä, jos näkis sen siellä se. Mitäs helvetin roskiksii täällä? Onko meillä hyvää tavaraa täällä? Ja mä käyn nopea dyykkaan roskiksista jotain. Jos täällä olisi jotain. Vesipullo. Ei oo mitään. Ei ole. Let's go. Onks tossa hiekkatie? Mennään hiekkatielle, jos siinä on. Ei, siinä on parkkipaikka. Oh! Oh. Kiitos moro, hei. Täällä on laatikko. Yes. Mä arvasin, että täällä on jotain. Tää on jo... Mä en ois ikinä uskonut, että tällainen peli oikeesti innostaa pelaamaan. Niinku, yleensä tällaiset pelit ei oo. Tällaiset niinku uudet ideat ei oo silleen innostanut mua pelaamaan monia tunteja, mut tää peli on jostain kumman syystä jotenkin tää koko idea tästä roadtripistä. Okei, täällä on aika huonot hinnat viinil. Koko tää roadtrip idea. On hieno.
Okei, tää tie on aika huonossa kunnossa. Öljyläiskiä joka suunnassa. During my work, I read some interesting worries in regards to this country. Or rather, conglomeration of countries. The future of this place is quite worrying. Kerro lisää. Ai niin, mun piti tarkistaa se konehuone. Täällä ei ole liikennettä sen, niin mä vaan keskelle tietäkin jättää, että mikä siellä kärvähti. Moottori kärvä. Mitä vittu se moottori nyt kärvähtää? Moottori, sulle ei ole lupaa kärvähtää nyt. Ihan paskakone. Enkä mä voi korjata sit millään tavalla. Vaikka se olikin tehokas ilmanen moottori, niin se siinä onkin. Sitä saa mistä maksaakin, ja mä en maksanut tosta, niin mä en sano oikeastaan mitä. Holy shit, 17 tonnia etti. Me aloitettiin 15 tonnin kohdalla. Tämä moottori on täys paska. Laatikko. Näissä teippilaatikoissa ei yleensä ole mitään hyvää. Oo, täällä on eri merkkistupakka. Nyt vaihtui tupakkamerkki. Okei, näillä on aika hyvä hinta. 29,4 per kappale. Nyt vaan kauppa löytää. Älä nyt potkaise sitä autoa! Mitä se ei taida olla vaihdelaatikkoa saatus ollenkin? Ei on tässä hetkinen. Ei tässä oo... Miten tää toimiks tää niinku variaattori, jota laitin? Jugoslavia has since... has seen years of tension, but only now does it seem to be coming to a boiling point. I do hope that if it does... come to a breakup, the place can find an agreeable resolution peacefully. Jotain just sitä, kun just tän näiden alueiden maat oli ihan oli pienissä erimielisyyksissä silloin aikanaan 90-luvulla. Oi, sori. Onneksi on pesunesta. Vähän veikkaa, ettei tonne pääse, mutta... Käydään katsomassa. Harvoin näitä roadtrippejä tehdään. Joo, ei. Ei pääse! Tosiaan, jos tässä olisi sillä 90-luvun kamera, millä sä voisit ottaa kuvia. Tää olisi niin hienoa.
Aina kiihdy, paska. Tässä vaan edellä laatikko. Dubrovnikki on näköjään jonkun kuvan. Communism seems to be dying in particular to this region where they are stoically opposed to Milosevic. Okei, nyt rupeaa sellaisia sanoja, mitkä on mulle uusi. It was why I was so keen to start our journey. There is great ethnic tension here. Nice. Niin, tai sit sä vaan menet maanpakoon. Musta tuntuu vähän silleen sun papereitten perusteella. Tai sit me mennään maanpakoon. Olis kyllä kiva löytää ne punaiset kilvet. Eiks me voida spreimaalaa vaan ne kilpi? Ai eiks se silleen toimi? Mentiin! Jos ku olis saanut vauhtia, niin siinä on sitten laatikko. Katsotaan, mitä täällä on. Lisää tupakka. Okei, me tehdään taas tilipää. Mä muuten mietin, siinä rajalla, kun sä menet yli. Kattooko ne noihin lukittuihin laatikoihin? Koska jos sä viet lukitun laatikon yli. No ensinnäkään sä et itekään tiedä, mitä siellä on. Mutta kattaakohan se Border Patrol? Tässä on auto vähän paskan. Ollaanko Dubrovnikissa? Tää piti olla se kymmysysmerkki meistä, mutta en mä oon löytänyt. To think all my worries about this place stem from free elections only months ago. I guess if you give people a choice, they have to pick a side. Hei, tossa on se kymmysysmerkki. Jep. On taas yksi näitä. Tää on isompi fuel tankki. Ei se on stop. Se tarvii moottorin taas. Toivottavasti se ei rikottu konetta yhtään enempää, mitä se on jo rikki. What do we have here? HSK on isompi tankki. Onks tässä bensa? Oh, bensa. Aa, muuten toi noi valot. Tule bensa. -6 litraa. Ja täällä ei bensaa sisässä. Se menee toi kontti. En mä tarvittu tarvittu tupakkaa, koska jos mä oikein muistan, tuo tankki on aika kallis. Oh shit, mikäs tää on? Vakiokone, pitääkö paskaa? Joo, ei täällä ole kuin vakiokone ja... Ai
ei ollut kuin vakiokone ja sitten toi polttoainetankki. Mietin pystyttää iskö me. Tuo viini voi heittää helvetti. Mahtuuks nää nyt? Toi on niinku 29 ja toi on 23, niin nyt sinne mahtuu tuplat. Ai niin, toi vitun konepelti. Hyvä. Ois muuten kokeilla, pystyks mä korjaamaankaan tota. No tosiaan. Taas. Ois vähän viksaamis. Ei. Ei pysty tekemään mitään. Niin se konepelti. Rengastilanne. 2/3. Tasaisesti on kulunneet. Täällä on tällainen alue. Hyökkääkö täältä joku karhu kohta? Ei hyökkää. Täällä on vaan laatikot. Mä en saa mitään tonne autoa enää, niin mä voisin kokeilla ajaa nää sylis, jos tää peli antaa. Mitähän mä en täältä näe enää, mutta... Oi, päästiinkö me jo rajalla? Oh, that looks to be Dubrovnik ahead. I could do with a sleep at the motel. Niinhän me kaikki. Täällä on vähän ihmeellisiä teitä. Tai ihmeellisiä, siis erilaisia. Siinä on motelli. Päästään sut pois. Okei, se on tupakkaa siis. Voi vittu, mä pystyn ottaa tavaraa tuolta. Perkele. Mä otin vahingossa tavaraa. No hyvä tietää, että se on tupakkaa tuotis. Onneksi en ottanut enempää sit, koska 3 tavaraa pystyy jopa pitää käsis vielä. Mä nyt tsekkaan ton jätkän niin.
Mun mielestä toi jätkä kyllä saisi maksaa. Kolme. Mä ollaan mennyt Bulgariin. Yksi B. No se hyvä, se on tässä. Noin. Luetaan taas se teksti, sit mä lähden tuonne kaupungille pärjäämään. Sevgili Luti. Luti, you cannot... Se on varmaan Luti. You cannot understand the unique joy it is to have received your letter. Kylmää kahvia. After all these years, apart with not even a whisper of your whereabouts, we had almost lost hope of hearing from you and our little ever again. It brings both Hassan and myself to tears to hear our child is safe and going well with you. Nimao is a child. It will waste no more time. No, it will. I'll waste no more time. We know a person who can get you back over to the West. Each shortly before, one will appear then with the marking. Simply say, and they will handle the rest. Remember these details, destroy this layer, and make it back to us with our baby. My baby. Holy fuck, tää rupee menee. Next level shitty. Näen paremmin, kun otti ton pienen tupakka pakettiin tosta. Nyt myymään tämä. Tuon tilipäivä taas! Lääkkeet ei saa vielä tosta yli, joten niihin ei koske. Tuo kuulostaa hyvin terveeltä tuo kone. Marketille. Täällä on marketti, tossa on Laikan mesto, me halutaan marketille. Siellä on marketti. Se jätkä puhuu mulle tuota motin. Ei niin, se... Nyt mä vaihdan sen... ton... pois. HSK:n.
mööbeli sisään. Olikin 3 litraa. Nice. Mä en yhtään kattonut paljon täällä maksaa toi polttoaine. Toho asko on näköjään korin värinen. Otetaan toi. Noin. Toivottavasti tää pystyy ostamaan kaiken. Okei, ei siellä ollut kuin yksi. Tai sit siellä on enemmänkin, mutta no joo. Tehdään tiliä taas. Holy shit, se on 109. Silti parhaimmat niinku kokoonsa nähden parhaan tili on tullut tästä lähin siitä tähän asti niistä viinipulloista. Yksi nämä tupakka-askit vie niitä menee 2 samaan tilaa kuin yksi viinipullo. Mutta mä saan nyt sen 60 kahdesta noista. Mä saan siis viinipullosta 97. Kyllä se viinipullo oli paljon parempi tili. Mä toivon, että tää pystyy ostamaan nää kaikki. Joo, musta tuntuu, että ne on 500 raja kaikilla. Niinku se tuntuu, että se on joku 500 se niitten rahamäärä. Tosi täällä on muutenkin kalliimpaa tällä alueella. Niin, Espanjalla olisi enemmän rahaa. No ei näköjään oo. No se 500. Ostetaan täyssetti renkaat sitten. Voisi ostaa 2 saderengasta tonne vararenkaiksi. Ne sarkkelirenkaat olisi 4. Sadekkelirenkaat olisi 4, niin mä voisin vaihtaa noin kaikki renkaat sadekkelirenkaaksi. Vaikka ajaisin kuivalla. Koska tuskin se niin paljon vaikuttaa. Nyt kuitenkin ostan nämä.
Nyt, mitäköhän toi tarkoittaa toi 3? Aa, se on niitten laatu. Jos siinä on 3 noita, mitä noin on tollasii viivoja, niin se on 3. Se on 2 ja sitten on 1. Hyvät. Tää on 2. 3. Mä tykkään noissa vanteista, mitkä noissa vesikelirenkaissa. Ja niin mä tarvin tollasen kivi. 120. Nice. No ei ihan ilmasiksi saatu. Onneksi näillä on korjaus sitten. Tähän täys huolto taas tuohon autoon. Se on oikeastaan aika hienoa, että pääsee tekemään tuon täys huollon tuohon autoon. Piha täynnä renkaita. Mä ostin koko kaupan tyhjäksi renkaista. Ah, siellä oli lisää. Onko se muuten se auton osakauppa tuossa ihan vieressä? Koska periaatteessa mä voisin kävellä sinne, käydä ostaa ton rahalla tarvittavat osat siihen. Mitä mä niinku tarvin tänne enää? En oikein mitään. Mulla on jo parhaimmat osat. Ja tässä onkin, että mulla on jo parhaimpia osia. Ja tässä on se juttukin, että niinku... Mun ei tarvi ostaa oikeastaan enää kuin just vielä parempi moottori ja tällä, mutta mulla on jo niin kuin muuten aika hyviä niin kuin parhaimpia osia täynnä toi auto. Konehuone on täysin kunnossa. Kuinka lähden? Toivottavasti ne renkaat ei häviä. Siinä on aika hyvällä hinnalla niitä renkaat. Vähän epäilee, ei ne tuskin ne mihinkään häviä. Kyllä et sit oveen enää osta.
No niin, mistäs nyt huijaat mua? Digital Dash. Oho, mä voin nostaa niitä kilotolkoa. Okay. Ja mä oikein tykkää siitä tupakkamerkkihommasta. Tuon roof rackin vois ostaa. Tosin, musta tuntuu, että tää, koska se on maalipori, mun mielestä ne tarrat oli laatikossa, niin musta tuntuu, että tää nyt menee vaan, että noi tarrat ei häviä tosta. Miten tämä pitäisi toimia? No, tuliko siihen se perlesentti päälle? En mä tiedä, mutta laitetaan tää. Mulla on katto tälle. Tätä mä en niinku vielä äly. Okei, se nyt tyhjen. En mä kyllä näe siinä mitään perlesenttiä, mutta... Hetki, mikä vittu tää nyt? Eikö ne mun vaihdoin sen? Sen tanki. Renkaa vaihto. Romukoppaan nämäkin. Että romukoppaan tänne. Ei, se on tupakka. Saanko myytyä sen? Thank you. Okei, mä haluun nämä renkaat. Ne, olis nää nyt minkä laadun? 375. Okei. Tää on kyllä vähän väärin laittaa. Mä varmaan valitsen kuitenkin hyvän ilman, niin. Eikö hetkinen, nythän mulla on kattoteline. Ota vesikelirenkaat mukaan. Irti nämä. Jos onkin vesikelin.
Laitetaan noin ton. Ai. Onneksi nää on yhdellä pultilla. Nää pois. Teillä ei tainu olla enää renkaat. Joo ei. Vittu, mä joudun yhden renkaan ottaa. Näistä vanhoista. Mikä on paras kuntoinen? Toi on paras kuntoinen. Pystyykö se pestä, jos se on irti? Ei näköjään. Pystyykö se nyt pestä? Ei, renkaat ei pysty pestä. No, antaa sen olla kuranen paska sitten. Nyt mulla on täyssetti sadekelirenkaita mukana. Ja jos tulee vesisade, niin mä voin suoraan vaihtaa ne käyttöön sitten. Tosiaan ei oo kurantunut niin paljon, no mä en oo kyllä hiekkateellä nyt hirveesti käynyt, mutta... Yllättäen puhtaana pysynyt. Ah, se oli jokin. Fuck. No jää nyt tohon. I'm ready to go. Ah, tohon jää paska. No, aivan. Takaisin motellille. No pitäiskö... vaihtaa nää. En mä halu. Vedetään näillä maaleilla. Mietin, että olisiko pitänyt vaihtaa siihen toiseen tupakkamerkkiin, mutta... Nä. Se olisiko hienoa, jos ottais aina jonkun tuliaisen jokaisesta kaupungista. Niinku just sille esim. Tältä sen tupakkamaaliin ja jostain muualta sen toiseen ja... Pääseekö tonne rannan? Holy shit. Sano nyt, täällä on sitten ilotolkulla jotain laatikoita. En mä tiedä, mutta tossa pääsee maailman läpi varmaan. Ei kiitos. Ei näy laatikoita.
Enkä uskalla mennä tuonne mereen, jos se yhtäkkiä tappaa, mutta... Tosin tässä pelissä ei mun mielestä pitäisi pystyä kuolla, mutta... Niin kuin mistään tollasesta. Se muoteli oli tossa, vittu mä en edes älynyt. Yksi minkä mä haluaisin myöskin tähän peliin, ellei se sitten oo jo tässä, mutta... Ois se, että sais sisusta, no penkki. Mä en tiedä kuinka moni teistä muistaa, mutta ainakin 90-luvulla oli vielä. Ja 2000-luvun alkupuolella oli. Oli niitä penkin päällisiä. Ja nykyäänkin, jos mä oikein muistan, niin Venäjällähän ne tumppaa kaiken maailman mattoja ja kaikkea mahdollista. Ah, vittu, mä unohdin to. Toi ikkunan pesti. Let's go. Jos mä oikein muistan, tää seuraava maa on viimeinen maa. Palaisinko me tän niinku yhdellä kerralla läpi? En helvetis voinut. Sen mä tiedän, että ne on ainakin tästä rahaa tulee tässä vähän liian helposti. Tai sitten mulla on käynyt tuuri. Ja ehkä se, kun mä tiedän, että mä tarvin crowbarin siihen, että mä saan noit tietynlaisia laatikoita auki. Oli taas reitti. Milloin kuiva, koska mä en... Täällä ei oo kuivaa reitti. Meidän vaihtaa vittu renkaat. Nice. Aina tää peli jäätyy aina välillä tähän. Vähäks aikaa. Otakko hetken, Vainor? Sadekelin renkaat. Nyt tää on kuin F1-stä ajas. Tää taisi olla vielä kova sari. No ei ainakaan tarvii ajatella Kurrasen renkaat. Oi, se on vielä... Se on oikeesti laikan... Laikan merkkinenkin toi. Se ei oo mikään aftermarket osa, vaan se on aito laikaus. No, nyt on sarkkelin renkat. Okei, samaa paskaa kuuluu tässä. Jos voi vaihtuis tossa, kun päästään rajan. Joo, tää on kovempi vesisäde kuin se edellinen. Mulla ei pitäisi olla lääkkeitä takakontissa. Aas on tupakkaa tällä kertaa. Ei sitäkään pitäisi olla. Thank you.
let's see here. Älä ole tupakkaa, mun mielestä ne ei pitänyt jäädä mitään. Okay, everything seems in order. Okay, thank you. Ollaan rajan toisella puolella, niin onks täällä? On vieläkin sama musiikki. Miksi täällä ei oo grafiikka? Miksi tekstuurit ladannut tän? Tuolla ei tekstuurit ei ladan. Okei, täällä on synkät puut. Tääkin on hieno, että tää on ihan erinäköinen. Ui vittu, mennään kova. Such a rugged terrain here. We'll need more fuel, slow down. Okay. We'll need more fuel with all this windy road. Yes. Oi. No onneksi mulla on isompi tankki. Nyt se musiikki muuten vai? Näkää toi vaari ei tykkää kovasta tahdista. Harmi kun tää on sellainen ralliauto jo. Olisin kyllä halunnut ne rallivalot tähän, mutta niitä ei oo nyt tullut uudestaan vastaan. 3500 vasen oikee. Election here. Since the fall of communism last year, this election would have been the first free election. 1930-31, quite the change then. Mä halusin tää ihan huvikseen, koska tää on vaikeamman näköinen reitti. Yay. Siinä on reikä siinä maailmassa. Ei ihan toi random generaatio oo suosion on nyt tällä reissulla. Ai sori. Tää paska ei oikein mennä kääntyä. Onneksi on sadekkelirenkaat edes. On jonkun verran pito. Vaan mietin, että laskeeko tää peli ton hiekkatien offroadiksi vai laskeeko se nyt vesisateella sen veden, niinku vetiseksi tieksi. Et kummat renkaat on paremmat. Joo, paljon mielenkiintoisemman näköinen reitti kuin se, joka lähti sinne oikealle. Se oikein näytti siltä, että se vaan menee mäen yli ja sitten se on siitä. Käänny!
käänny, paska! Ei oo kyllä tullut kuraakaan mistä. Ehkä se on tää vesisade pitää kurasuuden pois, sun saat. Toi näyttää kyllä paljon paskemman reitiltä toi tosta ton päät. Okei, tuolla olisi ollut vettä. Ois pitänyt ottaa ehkä toi. Mitä tuolla? Ei oo. Mä katsoin, että siellä oli laatikko, mutta ei ollut. I heard people here were protesting in the streets of this election to remove the communist power. Well, I'm fairly certain after all that the Socialist Party won anyway. Täällä on laatikko. Eikö mene sinne katon? Ehkä mä asetin sen väärässä kohta. Noin. Haluan laittaa ne mieluummin tonne katolle. Pystyykö mä laittaa sen ton laatikon päälle? Pystyn. Olisi hienoa, jos tässä pääsisi sellaisen lumisille alueelle, mutta... Mun mielestä tää oli viimeinen, niinku, alue. Onko tuo moottori ääntä edes kuulu? Tää on pieni naksu tuossa, mä antoin tästä. Joo, tää todellakin tarvii enemmän bensaa, kun on tällaisia ylämäkiä, eikä oikein oo vauhtiika paljon mitään. Mutkitellaan niin mun perähän asti. Onneksi tuli löydetty se isompi tankki. Muuten olisi joutunut ottaa takakontin täyteen vara. Varanoita bensakanistereita. Tuo hitto, tää on mutkikas. Tää on niinku se ultimaattinen lopetus varmaan sit. Jos tää nyt on se viimeinen, koska periaatteessa se, kun tää on näin hidas temponen ja pitkä reitti ja mutkia ja kaikkea muuta, niin tää niinku kuluttaa bensaa ja auton ihan täysin. Tää on hauskaa ajaa nää mutkat.
paljon haskeampaa kuin ne autobahnit siellä Saksassa. Tämä olisi kiva kyllä nähdä maisemiakin, mutta täällä nyt on vähän sumua ja vesisadetta. Ah, konehuoneesta taas jotain vikaa. Korjataan se heti pois. Moottoriarvo on noussut. Niin se konepelti. Puolesvälis, mitä helvetti. All this talk of politics, it really makes me think. With what has been started with Gorbachev's reform program, the real sense of more freedom and expectations amongst the people, and still a socialist victory? Kysymysmerkki. Jaa, jaa, en tiedä. Oi, mitä, mikä se siinä on? Laatikko! Nyt on katto tän. Se mua harmittaa, että täällä ei ole liikennettä ollut. Se liikennettä oli vaan siinä alussa. Niin oikeastaan ensimmäisellä reitillä. Koska sillä tokalla reitillä oli hiekkateitä, siellä ei ollut liikennettä. Ja sit siellä Unkarissa se kaikki liikenne oli jumittunut siihen yhteen kohtaan sen yhden kolaroidun auton takia. Noi vittu, mä kolaroin tätä. Se digitaalidässi olisi ollut kyllä hieno, mutta se oli 400. Mihinköhän kohtaa se menee? Meneeköhän se tohon? Siinä on oikein tyhjä tila. Kuinka helvetin korkealle me noustaan? Vaan niinku noussu ja noussu ja noussu koko ajan. Eiku mehän tultiin alas sieltä yhdessä. No joo, ei mitään. Tää on vaan mäki. International
Paras biisi ikä. Minen laika. Vähän kyllä odotan, että miten tää peli loppuu, niinku miten tää tarina menee. Et onko se kun se sanoi niistä punaisista kilvistä, niin mä mietin, että onkohan ne punaiset kilvet se juttu, mitä sä tarvit, että sä oikeesti pääset tän loppuun asti. Much like the landscape passing us, so much is changing in politics these days. Maybe I'm only seeing it on a surface level, like looking out there through a window. Oh, nyt ei enää mäki. Onko laatikoita? On! Täällä on laatikko. Miinen laika. Mainen, eikö se ole? Se ei ollut miinen laika, vaan mainen laika. Täällä ne potkis sitten. Kilos aina. Yeah. I just really don't really understand. What don't you understand? Mitä sä et ymmärrä? Hei, tuolla on joku rakennus. Sinne siis. Let's go. Ah, sua. Vittu, ne rallivalot olisi ollut kyllä hyvät, niin olet nähnyt enemmän. Ai, sori. We have something interesting here. Kaikkialla maksaa dollarin toi. Tai dollarin markan. No, aivan sen. Voidaan nyt laittaa lisää polttoainetta. Muuttuuks toi mittari, kun mä laitan tän? Muuttuu! Oi! Oilimiksturi. Vittua kääntyy huonosti taas, kun FPS tippuu. Tarvin lisää öljy toi mukaan ja toi mukaan. Hello! Tulin myymään romua. Voi vittu, se meni se! Otetaan toi iso sit mukaan myöskin.
Wow, siellä oli yksi makkara. Tää oli vähän. Tää oli kahvi. Okei, tästä ei saa niinku suomeksi yhtään mitään tästä kahvista. No ei ollut hirveä tili kyllä. Vaikutti hyvältä tililtä laatikoiden määrän perusteella. Mutta ei ollut. Ellei täällä ole sitten jotain hyvää. Hyvä, kun mä oon jättänyt hirveän sekasorron tänne lattiaan. Viinipullo, nice. No, se oli ainoa tili tässä hommassa. Hieman kaksi tahtiöljyä. Offroadia. Korjauskitteä. Miinus 20. Miinus 50 olisi tupakka. Mutta mä en ole varma, että saako sitä tuoda läpi. Tän yhden renkaan mä voisin muuten vaihtaa myöskin pois. Mä ärsyttää, kun se on kuranen rengas. Sitten parhaimmista. 425, 400, 425, 100, 425. Ei, vaan toi. No, thank you. Okei, se oli kakkostason rengas. Ei meinaa kääntyä. Yksi korjaus se tarvitsee. Thank you. Thank you, come again. Niin kuin oikeastaan ainoat osa, mikä kuluu tässä, niin on just noin tuo moottori ja näin. Tämä mulla olisi ollut muuten tää korjaus sitten. Nice. Voisin myydä tämän pois, koska en mä tarvi sitä. Paitsi mä tarvin sen vitun rahapussi. Miksei tää voi pitää sitä takataskussa? Come on. Ei tarvi pestäkään autoa, kun vettä tulee kuin esterin jostain. Let's go. Hyvin epäkäytännöllinen kauppareitti kyllä tämän siltaa pitkin mennä.
Onneksi ei enää pitkä matka motelille. Ui, missäs me nyt ollaan? Ah, this is Malko Tarnova. Drop me at the motel before you go anywhere else, could you? Jaana. Huotaa täällä se motel. Se on hyvä, kun se kauppa oli aika lähellä tätä mestä. Mä olisin voinut ihan hyvin tulla tännekin. Näin lähellä rajaa tää. Määrää tähän. Oppa sä tarkka mihin mä parkkeeraan. Onks nyt hyvä? Jees. Täällä on 3-5. Coffee production not meeting demand in Turkey. Kolme viis maksaa. En melkein tupla hinta mitä. Entäs mä koputan tän? Sorry! No mene siitä oven läpi vaan. No, se on ihan varmasti joku piilojuttu. Aataan taas nukkua. I'm writing to you, writing to inform you of the passing of Hassan. It is my hope that with this terrible wall finally coming down, maybe now these letters might reach you. If it does, I'd like to send you Hassan's ashes. You know, he never really wanted to travel here, and it was his dying wish to be laid at home back in Turkey. Aina turkkilaisina jännä. And please, you will not understand the cruel pain of a mother losing her child. A lifetime may have passed us by, but when this task is done, please ask my child to travel west so that they might see their ailing mother. Yes. Täällä on isompi huone. Mikä ihme, että maksaa enemmän nää huoneet. Tää on paljon isompi. Vähemme laika shopi. Oho, voi vittu. Toivottavasti tää paska käännystyy. Missä oli se shoppi jossain täällä päällä? Yeah.
mun mielestä oli tän näitten kahden mutkan jälkeen. No tässä. Vaika shop. Greetings. Yes. Yes, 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 yes. Mitäs hienouksia teillä on tää? Lallivalot! That's level 2. Eiks mun lotto on level 2? Mut lallivalot. Ei mulle oo lallivaloihin varaa! Toi näyttää ihan samalta, mikä mulla. Se kalliimpi täällä. Vaihdetaan väri, niin kukaan ei tunnista mitään. Aa. No se peittää vähän tota ove. Taisin pilata täältä. Ainakin se oli se Turekki. Mun mielestä mä maksoin 300 siitä. Tuossa oli 400. Ja mun mielestä se näytti ihan samalta mikä mulla. Se olisi ihan hyvinkin olla, että level 1 osat on just punaisia. Sitten noin siniset osat on kakkosia. Tässä on kaikissa maissa omat niinku monesti sen näkee, että on eri hintoja. Mihin me nyt mennään? Ei, kun Turkki on viimeinen meistä. Tietenkin. Mulla on mennä Turkki. Ai vittu, mä joudun varmaan vaihtaa renkät. Ja sairauksen turkki. Jep, mä joudun vaihtaa renkaat. Ei muuten näytä karttaa toi. Eiköhän se muuten tänne Turkkiin näytä karetta.
No vittu. No. Kyllä tuo näyttää ihan level kakkoselta toi. Tankkasit mitä? Taisin tankata. Ja turkkiin. Mä oon muuten tarkistanut joka reissulla noin. Onneksi ei mitään kontrabändijuttuja tullut tehty. Mä oon tarkistanut jokaisella mestalla meille. Yhdellä ei taan. Mä en muista mikä maa se oli. Voidaan... Ei vittu. Ettei saada, niin voidaan taas nauttia ulkoilmasta. Maisema vaihtuu vasta tämän tunnelin jälkeen, niin voi laittaa radio silloinkin päin. Holy shit, on tullut mut kilometri. 3 tonnia. Näyttää vähän enemmän turkilta. I can't believe we made it Turkey after all these years. Istanbuliin 350. What a joy is to be driving these roads once more. Autoromu. Ensimmäinen vastaan tullut. Ihan, ettei ole aikaisemmin tullut tällaista vastaan. Näissä pystyy ryöstää osi. Tossa esim. Renkaat, jos haluaa. Tässä ei olisi oikeastaan kuin renkaat, mutta kun mulla on jo kaikki tarvittavat renkaat. Hei, nyt tossa se perlesentti näkyy. Kiiltää tollaan kivasti. It has been so long, so many years, since I left this place. I was young back then, barely what you'd consider a man. With backs backed, we left the orphanage with our sights set on Berlin. Ah, niin tää palaa musta nyt himaa.
No. Vauhtia. Oi, on liikenne. Berlin was a place of great promise back then, before the wall came up. Mä en muista, koska Berliinin muuri tuli. Mun mielestä se sortui 94, mutta en tiedä, koska se rakentui. Kone taas kiehuu. Mikä sää tällä kertaa? Mä korjasin äsken. Mä en korjannut se kone. Vittu. Mun piti korjata se kone. Eikä me voi tällä korjata sitä. Fuck. No, kyllä se kestää loppuun asti. We never should have been on that side of the wall. Oi, mennäs tänne. You were just a baby. Mennään tutkimaan, mitä täällä on. Kaupunki tuolla. Tuolla päin. Näkyy silmäkulmassa. On täälläkin jotain. Vai meniks tää vaan jää? Tää on varmaan NS oikoreitti. Mä luulin, että oli joku kiertoreitti, mutta oli oikoreitti. You see, we live in West Berlin, but I had to travel for work into East Berlin. The wall came up practically overnight. We were stuck. Nyt pääsee takaisin. Mennään Istanbuliin. Istanbul, the city built along two continents. And this must be the new bridge. How marvelous, we can head straight into Asian side, no fear needed. Asian. Mikä tuo leijaa? Onks ne on laatikoit? Näette ihan laatikoit, mitkä mä oisin jättänyt. Mä rupesin miettimään, että meneeköhän tää niinku edes takaisin sillä se pienellä alueella, että se lataa sille edelliselle alueelle. Se kierrättää sille jännästi. Se olisi aika jännä, jos se peli kierrättäisi niitä alueet sille. Koska toi oikeesti näyttää siltä ihan kuin siinä olisi ollut mun roskat.
voinut vaihtaa väri. Tuo Price Lada tulee sieltä takaa. Alamäkeen. Nyt pitäisi olla 120 huippunopeus. Mutta tää näköjään menee 90 vaan. Me ollaan nyt Aasian puolella. All right. Tuntuu, että tämä mesta on vähän bukannut tai jotain. Niinku toi generaatio. Maailman generaatio. Niinku kiva tietää, mihin tää pitäis mennä. Seurataan noitton. Tää menee kyllä poispäin tuossa kaupungissa. No heitetään rinklu. Hetkinen, mitäs täällä? Tossa on se silta. Miksi tossa on tollanen aita? Tot tietä me tultiin. Okei. Joo, tää menee jo takaisin suuntaan. Mä lauta mitä kaahailijat.
Mennään se takaisin. En tiedä mikä tämmöistä on niinku itse juttu nyt on oikeesti. Mennään vasemmalle tällä kertaa. No tossa on motelli. Miks mä en huomannut, että motelli se on ihan tässä? Okay, let's check in. Neljänkympin maksu tää. Käänny nyt saata. En mä halua mihinkään marketille tai mihinkään sinne. Tossa kaupungissa ei todellakaan löydä niitä meistä. Okei, okay, siinä ei ole lappusta. Jännä. Ehkä tällä alueella, kun tää on viimeinen. K6 Istanbul. Mitä me täällä Istanbulissa tehdään? On hyvä gymys. What? Mihin se vaari on mennyt? I am writing to inform you of the passing of Hassan. Joo, mä tiedän tämän. And please, you will not understand the cruel pain of mother losing her child. A lifetime may have passed us by, but once this task is done, please ask my child to travel west so that they might see their Ella. Pitäisikö mun mennä takaisin kotiin? En mä halua. Jättekö se Annua me? Mulla autossa varmaan jätti vaan. Ei tää peli nyt tällään voi loppua. Pääsinkö mä ajaa muuten takaisin? Day 6 Turkey. Stamp collection. Tota mä en ole löytänyt.
Tossa tosin on se stämppi. Tää on 35 DDR. Oliko se DDR? Oliks mulla se stämppi? Jännä, mä en saa tota stämppiä tosta. Drive 50,000 kilometer, drive 100. Max out the odometer, dispense 300 marks into East German economy, dispense 500 marks into Bulgarian economy, dispense for, okay. Run out of fuel, smuggle 6, experience karma. I'll be able to buff this out, no problem. There and back again. Drive from Germany to Turkey and back to Germany in one session. Mä olisin muuten pystynyt siihen, paitsi. Mä menin takaisin main menuun siinä välissä, kun mä kävin soittaa se puhelu. Okei, tää bukas viimeksi. Viime kerralla. Eli jos se bukaa samalla kuin mulla, eli tää kirje ei näy, niin käynnistäkää peli uudelleen. Täysin kokonaan uudelleen. Ja sit se toimii. My child, I'm sorry to leave you alone this far into our journey, but I never intended you make it any further than here with me. This weren't part of the journey. Part of the journey I must do alone. I do not wish you the burden of life I had. Instead, I offer you freedom. The wall is gone. There is talk of reunification in Germany. We have seen the changing landscape together. Take the Leica and go live a good life. Forget me and what we once knew. It is for the best. Love always, Uncle Lutfi. Lutli. Mikä on? Okei. Okay. Lähdetäänkö me sitten takaisin? Takaisin Saksa! No helvettiläinen. Head back. Ottaa lyhyimmät reitit. Ja se... se achievement, missä pitää vetää tänne ja takaisin yhdessä sessiossa, niin se oikeesti on yhdessä sessiossa, et saa mennä main menuunkaan. Kävi ostaa tankin täynti. Ja korjautan tän laitteen. Aika jännä. No siis mä odotin vähän enemmän tuolta tarinalta, mutta niinku loppujen lopuksi kun pääsin siihen mukaan nyt tässä loppupelissä, mutta aika jännä. Aika jännä sillain niinku tarina.
Mä mietin, että jos mä en olisi ikinä vieny. Niin se voi olla, että jos et sä ikinä vie sitä ankelia tänne. Ikinä vie sitä ankelia tänne, niin se pysyy siellä. Se tulee sinne Saksaan aina, niin todennäköisesti nytten se ei enää tule sinne, sinne Saksan autotallille. Tosin tässä on nyt se, että se ei... Se ei enää pysty antaa mulle ekstra rahaa. Ekstra rahaa, jos mä tarvin sitä. Eli nyt täytyy olla vielä tarkempi. Varsinkin kun mulla tuo rahatilanne on, mitä se on. Oi vittu, mun loppu toi. Mä tarvin tien varresta aika paljon kamaa, että mä saan maksettua kaikki noin motellit. Tuossa on kuitenkin, olisiko se nyt parin sadan neesti. Parin sadan neesti niitä motellimaksujakin. Mä vaan mietin, mitähän siellä odottaa siellä Saksan puolella. Vai onko se silleen, että mä ajan sinne takaisin ja sit se on... Peli on silleen, että joo, nyt sä voit ajaa tota edes takaisin niin kauan kuin... Mä toivon, että tähän peliin tulee lisää noita maita. Silleen, että sä voit noita roadtrippejä useampaakin mestaan. Ajaa. Mutta joo, nyt mä haluan renka... mä voin noita sadekelirenkaita käyttää vararenkaina. Korjauskamat on, bensa on tankki täynnä. Pystyykö tuossa laittaa kiinni? Let's go. Let's go. Nyt suorinta tietä himaan takaisin. Vaikka ne suorin reitti ei välttämättä ole se paras vaihtoehto. Se voi olla, että niitä laatikoita on vähemmän noilla lyhyillä reiteillä. Pysy siellä ladan paska. Se suunnitelma, mikä mulla nyt on. Kun periaatteessa nytten tän pelin tarina on melkeinpä päättänyt, ellei sitten siellä Saksan puolella on vielä jotain. Kun palataan sinne. Niin se, mitä mä nyt suunnittelin, niin olisi se, että
Mä teen noi achievementit seuraavaksi. Että sarja ei nytten lopu siihen, että mä aion vaan noin lyhyen ajan. Mä käytin early accessiinkin enemmän aikaa kuin tähän. Niin tarkoituksena on täysvirittää tää auto. Auto ja sitten se viimeinen niinku se viimeinen juttu NS maratoni on sitten se, kun ajetaan tänne ja takaisin. Se achievementti. Mut siinä välissä sitten ennen sitä meinaa ne muut achievementit vetää. Mä muuten kattelin sitä global achievementti juttua, niin siellä on suurin osa ihmisistä, oliko se 40 jotain prosenttia ihmisistä, jotka tätä pelaa, on tehnyt sen, että kolaroi suuressa vauhdissa. Niin kuin iso kolari. Niin se on se on niinku yleisiä achievementti, mitä ihmisillä on. Ja mulle ei oo sitä. Sit sama oli, sit toiseksi yleisin oli se, että bensa loppuu kesken. Mun pitää oikeesti kyllä mennä takaisin kattoo niitä early access. Early access ajeluja. Et kuinka niinku vaikeeta se oli silloin, kun ei tiennyt mistään mitään. Koska nyt mä tiesin vähän sinänsä. Harmittaa, että mä pelasin ensin early accessi, koska nyt mä tiesin, että mä tarvin sen crowbarin. Mä tiesin, että mä tarvin kaikki nämä tietyt jutut. No niin, se yksi achievementti. No mä en tiedä, että saanko mä sitä tehtyä, mutta se yksi achievementti on, että ajat toi mittari silleen, että siinä on pelkkiä yse. Siinä menee hetki, kun sen tekee. Jos yhdestä reissusta tulee se 3000 jotain kilometriä. Se voi olla sillä achievementti, mitä mä en edes saa tehty. Ainakin loput achievementit, ne mitkä ne vaikuttaa järkeviltä achievementit. Okei, toi oli iso kolari. I'll be able to puff this. Joo, toi oli iso kolari, mitä mä äsken tein. Joo. Mihinkään mä kolaroin? En mihinkään. Sen mä tiedän, että toi kone on taas. Tos menee durability ihan helvetin nopeasti. Ihan täysin paska toi. Toi kone. Menee kyllä vaihtoon saman. Pitäis ruveta kyllä vaihtaakin niitä osia siihen täys HSK-osiin. Kronkong airfilter. No ei siinä oikein ollut mitään. Renkaat siinä. Onko mä tarvin niitäkään? Vittu, mä jätän takakontin auki. Let's go! Vittu, tää kone on perseestä! Kahvi loppu. No.
Viimeksi me tultiin tuolta. Tosin mä en tiedä, onko tää nyt sama reitti takaisin tulla. Se näytti tossa alussa aika samaa. Niin tietenkin valitsin tän mäkisen. Okei, mikä reitti tää on? Tähän lähtee ihan eri suuntaan. No ku... Mun piti ottaa se nopea reitti himaan, mutta näköjään tehdään roadtrippi uudestaan. Niin ja mä unohdin laittaa sen ratin kiinni. Kiva kyllä tietää, minkälainen tää roti. Mä tosin kyllä veikkaan, että se on ihan turha olla rattia tämän pelin kanssa, koska se joudut koko ajan hyppii kuitenkin autos pihalla ja näin. Kätevämpää vetää ohjaimen. Älä nyt vittu sano, että tää on ainoa asia tänne mäen päällä, ja sit me joudun ajaa takaisin. Tähän on huoltoasema. Ei vittu, tää auto meni taas pasti. En oo kyllä pesemäs nyt. Mä annetaan mennä vähän likasemmin. Tarvin 40. Mä tarvin ton. Toivottavasti täällä on nyt tilipäivä. Ole tilipäivä. Ei oo tossa ainakaan. Ei oo vittu tilipäivää kyllä. Tol mä saan maksettua. Mä en oikein mitään, kun ei täällä oo edes korjauskitte. Julkeen. Tai mä tarvin mitään noit. Kun bensaakin mulla oli, niin... Otetaan nyt... talteema. Mä jätin valot päälle tästä. Onneksi akku me tyhjentynyt.
Mut joo, täällä mäen päällä ei ollut kun... Ei ollut kun tämä kauppa. Nice, mä kiipesin niinku turhaan tän. Kulutin autoa, kulutin bensaa, kulutin kaikkea. Tää aika jännästi se achievementti muuten siinä. Eli sun ei tarvi ajaa kuin hiekalla. Kovaa vauhtia. Niin paljon kuin sit autosta lähti. Onneksi tää takaisinmeno on paljon nopeampaa. Ei taas se kone keittää. No hyvä, täällä voi olla. Se kyllä, että näistä auton osista ei saa rahaa hirveästi. Se on niinku se konekin, mikä mulla on. No sitten ei saa paljon paskaa. Oli. Ohohohoho. Toi vähän pelasti. Päivää. Ainakaan renkaispulaa mulla. Sell value 7.5. Tota mä just tarkoitan. No oikeastaan vaan random viritysosio, jos sun tarvit enää viritysosio. Mä en edes tarvi enää viritysosio. Sehän tässä on. Mites tää muuten toimii tää rajajuttu, koska tänne päin tultais aina oli kauppa ennen kuin mentiin rajan yli. Niin periaatteessa nyt pitäisi olla eka raja ja sitten vasta kaupunki. Onks se silleen? Joo, eka raja. Hei, se olen minä taas. Peppers, please, yes. Hei! Thank you. Ei
Joo, eli se on just päinvastoin. Nyt et pysty myymään sitä tavaraa pois ennen kuin menet rajan yli, jos sä löydät niinku jotain kontrabändiä. Sun pitää jättää ne tohon rajan ulkopuolella. Tai sitten smuglaa ne yli. Smuglausjuttukin pitäisi tehdä, mutta mä en nyt tee sitä. En mä tarviin sen pitun. Jos huomasin yhden jutun. Se on vielä kalliimpaa. Tää on vielä kalliimpaa tulla takaisin. Nää hinnat nousee koko ajan. Holy shit. Eli seuraavassa mestassa maksaa 50. Fuck. Tää on kalliiksi tää reissu. Niin voi valita kumpaan suuntaan me. Mennään takaisinpäin. Ja vettä. Tossa on huoltoasema välissä. Mutta ei me ottaa toi. Mä joudun vaihtaa sarjakkeliin renkat. Tällä kun se IRL:kin olisi, että heti kun vesisade tulee, niin sadekelirenkaat alle. Eikö niissä pitää nostaa? Vittu. Aivan taivan sekaisin, kun yrittää nopeasti tehdä tämän homman. Niin... No, ne on aika hyvässä kunnossa. Taas vuoristo teille.
kyllä tiedä, mikä helvetti toi. Mitä sen pitäisi esittää? Joo, ei. Mennään näin. En mä tarvi bensaakaan. Tai jos tästä tapahtuu silleen, ettei tästä löydykään mitään tässä matkalla. Ja mulla on toi 54 markkaa vielä kuitenkin. Koska ei siinä nyt hemmetti voi silleen tapahtua, että on kaksi maata peräkkäin, ettei löydy mitään. Yhden maan verran voi olla sille, että ei löydy laatikon laatikkoa, mutta... Tai just sille, että on huono laatikkobisnes. Et niissä ei oo mitään järkevää. Mä en kyllä muista, että tässä olisi ollut hiekkatie silloin viimeksi, kun tässä tultiin, mutta... Vittu, mikä pölly. Tää luistelee täällä kuin viimeistä päivää. Tää on hyvä, kun tällaista pienestäkin vauhdista nyt niin noin vesillä tekeksi kaikki vaikuttaa. Kuten huomaatte. On muuten liukasta. Tää on laatikkoa, mutta ei täällä ollut viimekskään näillä alueilla. Se oli aina niissä ihme notkoissa ne laatikot, jos oli. Mutta kun ei oo pitoo. Ei helvetti, se kone leikkaa taas. Oliks mulla niinku korjaussetteimi? Ei oo. Tää on todennäköisesti se kone nyt vaan 2/4 tai jotain. Tai joku muu osa siin. Eikö se on se kone, joka alkaa tekee sitä? Se on varmaan 2/4 nyt. Tää on liian kovaa. Tulis nyt edes yksi jackpot laatikko sieltä.
aika hyvät jarrut. Pasooli. Onks toi laatikko? Jotain se on. Se on laatikko! Jee! Se vaan, että me joudutaan nyt kattoo, mitä siellä on, ennen kuin mennään rajan yli. Tää mä tiedän, on pakko, mutta... Mä täysin paska. Otetaan silti mukaan. Täytyy vaan muistaa, jos muistaa, että mulla on ne tupakka-askit tuolla takana, ettei käy silleen, että rajalla on kielto, ettei saa viedä tupakkaa yli, niin... Sit nokit tuolla takakontissa ne on mun... Ne on tupakat vielä. Vittu, ku on liukasta! Viimeksi mentiin tuolta oikealta, jos mä oikein muistan, niin mennään tää vasemmalle. Jotenkin tää näyttää ihan kun tää heittäis kuitenkin samaa reittiä takaisin. Oi vittu, tää ei ollut hyvä idea. Onneksi on sadekelirenkat. Jännesti tulee hiekkapöllyä vielä tää vedessäkin. Mene pikkulaika, mene! Olkohan mä nyt valinnut aina ne samat reitit, mitkä mä silloinkin valitsin? En mä kyllä lyhyimpiä ole valinnut silloin. Ja se viimeksi ei ollut noin potholeja. Voisi olla, että tää on niinku eri reitti, mutta kuitenkin tässä on... Se randomisoi noin tietyt kohdat. Ei tää niinku täysin random generaatio on niinku, että se piirtäis randomisti ton tien. Tää on niinku sellaiset palasiste. Jos ton tupakan voi viedä raja yli, mä vien sen raja yli, koska toi on aika helvetin huono hinta tällä. No täällä. Mut jos se on kielletty, niin sit mä en vie sitä raja yli. Mä en ota sit riskiä nyt tällä reissulla. Ennes reissulla ei. Sit kun ollaan käyty Saksassa.
Olis hyvä, jos näkisikin jotain. Olis hyvä, jos tää auto menisi sinne, mihinkä mä haluan. Ihan poiketta. Tunneliin. Ei kyllä vittu mene yhtään suoraan täällä. Koko ajan vesilöyrs. Ei vittu! Onko toi muuten rikkinäiset ikkunat? Se voi muuten olla. Mä oon kalarvannut tätä nyt jonkun verran. Okei, lankaa ei saa viedä yli. Pakkasa. Okei, ne ei tarkista mitään. Nyt tänne tultaan. Jännä. Täällä on paljon paremmat hinnat noista tupaksi. Hetkinen. Tänne. Vittu kun näe mitään. Tosta ei voi mennä. Mikä vitun reitti tää nyt on? Okei, tää on bugannut tää alue. Tossa on aita. Älä nyt vaan vittu sano, että tää... Nöö! Mä en haluu. Tai mistä kohtaa pääsis. Jos pääsis. Ei kato, se on se, se on aidattu tuo. Mä en pääse tosta. Ei nyt kyrpä. Tää taisi olla tässä tää reissu. Miten tää voi olla nyt jo 1.0, jos se saatana pukkaa tällaista tahtia? Joo, tää oli tässä. Fuck!